moi. Meillä on täällä tällä hetkellä ihan super sotkusta, sori siitä, mä en ollut viikonloppuna kotona ja eilenkin oli semmonen 9-9 menossa päivä ja noin, ei sillä, no joo, eli mulla ei hirveästi ollut aikaa siivota ja toivottavasti tänään ehkä illalla ehdin. Olen myöskin niin väsynyt, että elen vaan nukaha, koska on, sillä mun alaluomi on ehkä jo kolmessa sellaisessa lurppakerroksessa toistensa päällä, koska mua vaan väsyttää niin paljon. Meille tuli eilen uusi asukas tänne. Ja raahaisin sen vaikka kameran eteenkin, jos me ei oltais vielä silleen, niin kuin, että kuka sä oot? En mä tiedä, mutta kuka sä oot? Silleen. Eli otettiin kissa, se on tällä hetkellä 5-kuukautinen ja sillä ei ole vielä nimeäkään. Joo. Eli tosiaan vasta eilen illalla tuli, joten se on vielä aika arka. Lisäksi värjäsin hiukset, tai siis kävin värjäyttämässä. Maksoi 80€ saada ne vaaleiksi. Ja jos nyt joku miettii, niin mutta sä näytit ennen niin paljon paremmalta, niin mä... Tää on semmonen kotoisa hiusväri minulle, joten katsotaan mitä seuraavaksi, koska eihän... Sitähän on ihan kauhea, mitä se tekee hiuksille, koska se kuivattaa, ne on niin paljon huonommassa kunnossa ihan siltä seisomalta ja mun päänahka oikeesti vissiin syöpyrikki. Että tota. Eilen oli tosiaan ehkä noin paras päivä ikinä, koska sen lisäksi, että kävin kampaajalla ja sain kissan, niin myöskin itselleni tilaamani syntymäpäivälahja saapui. Noin 11. päivä synttärit ja mä tilasin itselleni Sigman siveltimiä ja hetken, onko se nyt sigmabeauty.com, koska se on ehkä ollut Sigma Makeup tai Sigma Cosmetics joskus. Mutta minä ainakin linkkaan sen tuonne alas ja näytän teille tosiaan nämä siveltimet sellaisina, kun nämä on nyt ihan suoraan pakkauksesta. Sitten mä pesasen ne ja ennen kuin tosiaan alan käyttää niitä. Täällä tuli muun muassa näyte. Niillä on 3 uutta luomiväripaletta ja sori, mun kynnet on ihan kauheassa kunnossa. Mä lakkasin ne viikonloppuna, mutta se on jo. Ja tosiaan siinä on yksi luomiväri näytenappi vissiin jokaisesta paletista, eli Flare, Bear and Dare. Mä käytin tota Bear paletin Act-väriä tuossa liikkuvalla luomella, kun mä halusin tehdä semmosen aika matan smoky ruskean. Ne on ihan pikkuriikkisiä. Mutta että kyllähän niistä saa idean. Tää on ehkä joku... Saattaa olla, että tää paletti oli tosiaan tilaajalahja, jos tilas yli $75. Tai saattaa olla, että se tulee ihan jokaisen tilauksen mukana. Jostain lueskelin, että se olisi tilaajalahja niille, jotka tilaa tosiaan suuremmalla summalla, mutta sitten tää oli tällaisessa pussissa. Siellä ei ollut niinku mitään muita pehmusteita täällä laatikossa. Ja mä tein tilauksen ei viime, mutta vissiin toissa viikonloppuna. Ja sitten tajusin, tai niinku luin sitä tilausvahvistusta ja oli sellainen, voi että mä vahingossa pistin vanhan postinumeron ja mua ärsytti niin paljon, koska mähän joudun joka päivä suunnilleen töissä ihmettelemään sitä, että kun ihmisillä on osoitteet ihan päin prinkkalaa. Ja sitten mä menen ite mukaan siinä. Joo. Sitten se on tällaisessa pahvikuoressa. Ja sitten täällä on tällainen, tää on vissiin jotain keinonahkaa. Saiskohan tosta jotain ideaa, että minkälaista materiaalia se on. Mutta olin siis sanomassa, että tein tilauksen viikonloppuna. Ja sit varmaan tosiaan pari tuntia sen jälkeen, kun olin tilannut, niin kun tajusin, että se oli väärin se postinumero, niin lähetin sinne sitten sähköpostiviestin heti perään, että tällä ja tällä tilausnumerolla tein tilauksen ja sit zip code oli, you know, I typed it wrong. How bad of me. Ja sieltä tuli vastaus maanantaina, että eipä hätää, korjasimme.
Ja sitten tiistaina tuli viesti, että nyt sun paketti on postitettu. Ja eilen oli maanantai. Eli se oli oikeastaan alle viikon. Vai olikohan se... Eikö tänään on keskiviikko? Eilen oli tiistai. Mikä hemmetin päivä tänään on oikeasti? Tänään on vissiin keskiviikko. Eli tasan viikon kesti se postin matka. Siitä oli sitten ilmoitus tuolla eteisessä, että sinulle on isokokoinen kirje. Ja että jos mä olisin ollut kotona, niin mä olisin saanut ne siinä heti käteen, ymmärtääkseni, joo. Mutta tosiaan, niin nämä makso postikuluinen aika silleen tasan 100 euroa, paitsi että ei ihan tasan, se oli muutama sentti päällä. Mä voin katsoa ihan tarkankin hinnan. Ja se oli, että siis tämä setti oli tarjouksessa. Tällä hetkellä siitä oli $10 alennus. Ja sit mä ihan vaan googlasin, että jotain tyyliin Sigma Beauty discount code tai jotain vastaavaa, niin sieltä tuli sitten sellainen koodi, jostain nettisivulta löysin koodin, joka pystyy syöttämään sitten siinä tilatessa sinne johonkin kenttään, ja sit saa sillä, oliko se 10% lisäalennus vielä. Eli joo, käytännössä tasan 100 euroa maksoi. Tää on nyt se niitten premium professional kit, koska niillä on se professional kit, jossa on sellaiset perussivelmet, ja ne on ne vaaleanpunaiset, joita mun videoissa aina näkyy. Niitä mä käytän, tai niinku, niin mulla on ollut ne ehkä kohta 1,5 vuotta. Ja nyt sit tosiaan päätin kullutella ja tilata sitten lähdeksi itselleni nämä premiumit. Olisin tavallaan halunnut sen Lauren Lukein sivellin setin. Elikkä Lauren on YouTube-guru, jolla on oma meikkisarja ja omat siveltimet, niin mietin sitä, mutta siinä on sellaiset aika perussiveltimet. Kyllä mä varmaan senkin setin joskus tilaan. Mutta tässä on sitten vähän erilaisia siveltimiä. Ja nämä on tosiaan kaikki tällaisissa pienissä muovijuttusissa. Ja sitten siinä on vielä tämmöinen toinen muovijuttu, joka pitää sitten ne siveltimen harjakset silleen kunnossa. Ja täällä on tällainen puutarisivellin, jämäkämpi kuin se edellinen, mutta pehmeä. Sitten on huulisivellin ja tuppeineen, mikä on hyvä, voi ottaa matkalle. Mihin tätä muovia oikein? No okei, ehkä se ei sitten hankaudu tuossa matkalla. Sitten on tämmönen hauska, vähän kananmunan muotoinen sivellin. Sen nimi on tapered face, eli tapered on tällaiseen muotoon leikattu. Se on niinku se tapered, ja siis kasvoille. Puskipunalle esimerkiksi. Sitten on tämmönen kaksoiskuitusivellin. Ja tässä on, että puutarille tai poskipunalle. Sitten meillä on powder kautta blush F10. Mä laitan ne numerot noista edellisistä sellaisiin pieniin poteroihin. Ihan perus poskipunasiveltimen näköinen ylme. Pienempi munamuotoinen sivelin tapered highlighter F35, eli korostusvärille. Nämä on vähän lytyssä, kun ne on ollut tuossa kuljetuksessa, mutta varmaan, että heti kun pesee, niin ne saa sen oikean muotonsa siitä sitten. Large Fluff E50. Tämä olisi niin kuin silmämeikille, mutta kuten näkyy, se on big. Valtava. Varmaankin tuohon tosiaan kulmaluun korostusväriin. Tää voisi olla silleen semmonen, mihin mä sitä käyttäisin. Sitten on Large Concealer, eli suuri peitevoide. Sivelin F65. Se olisi sen kokoinen. Ajattelin sitä heti, että silmänalusille voisi olla kiva, koska se on pehmeä ja tuuhea kuitenkin. Sitten on concealer F75, eli ihan vaan tavan peitevoide, sivellin pikkusen pienempi. Sitten E25, eli se on tosi kökösti taittunut tossa, mutta että häivytyssivelin taitaa olla tää, mikä mulla on vanhastaan, niin tämmösen matkakoossa.
SS217 silloin ollut numerointi, mutta tosiaan nämä olisi käsittääkseni sama sivelin. Joo, koska se on tästä lipistetty, kun sitten täällä on tällainen toinen, melkein samannäköinen. Tämän nimi on Tapered Blending E35. Ja se on sitten niinku ihan kauttaaltaan pyöreä, miten päin pyöritteleekin siinä, missä toi on niinku leveämpi, kapeampi. Noita tulee varmasti olemaan ilo käyttää. Sitten E45 Small Tapered Blending. Ja kuten näkyy, niin se on siitä hyvin silleen suippu. Siis jos multa kysytään, niin se on vähän omituisenkin terävä, mutta katsotaan, mitä käyttöä keksitään. Sitten kun yleensä kun katsoo YouTube-videoita, niin tavarat näyttää niissä videoissa isommilta kuin sitten kun katsoo niitä luonnossa, koska ihmiset tuovat ne tähän kameran lähelle, jolloin tää on nyt tällä hetkellä suunnilleen niin kuin puolikkaan naamaan kokoinen, ei nyt ihan, mutta sitten tosiaan se oikea koko on paljon pienempi, mutta niin, siis tämä E20 Short Shader niin on aina mun mielestä videoissa näyttänyt paljon pienemmältä, ja sitten mä katson tätä silleen niin kuin, wow! Iso! Sitten on Flat Definer E15. Tässä on sama juttu kuin tuossa edellisessä, että näyttää luonnossa isommalta kuin videolla. Tai ainakin siis mitä mä oon nähnyt, en tiedä, ehkä ne näyttää mun videossa oikeasti valtavilta. Ja sitten on vielä Small Eyeliner E10, eli pienen rajaussivellin. Ja sitten täällä jäi tämmönen tyhjä sivellin rulla. Mä haisee aika silleen ei hyville. Mutta voi olla, että kunhan vaan vähän aikaa tää rulla saa ilmaa ja nämä siveltimet on pesty, niin siinä varmaan häviää kaikki tehdastyyppiset hajut sieltä silleesti. Joo, mä en nyt tässä videossa enempää käy läpi, tosiaan mä varmaan arvostelen näitä sitten, kun mä oon vaikka vähän käyttänyt niitä edes kokeilu. Ja nyt voin sanoa vaan, että ne on tosi pehmeän tuntuisia ja mulla on yleisesti ottaen hyvä kuva Sigmasta. Mä oon ollut tyytyväinen niihin vaaleanpunaisiin siveltimiin. Jos haluaa jotain tiettyä kysyä, niin sitä voi kyllä kysyä ihan tässä videossa, vaikka mä varmasti puhunkin näistä siveltimistä myöhemmin tarkemmin. Eli nähdään taas pian. Mä menen töihin. Mun pitää kävellä sinne tunnin verran, koska poikaystävä kaverinsa kanssa kävi eilen hakemassa mut, ja sitten me mentiin hakemaan sitä kissaa, että mun pyörä jäi työpaikalle, ja nyt on sitten tunnin kävelymatka tiedossa. Ja siellä on sadellut vähän väliä, joten en ole ihan silleen innosta pinkeenä. Plus mulla on miljoona rakkaa jaloissa viikonlopun jäljiltä, kun olin polttareissa, ja sit mulla oli 2 paria aika silleen uusia iskemättömiä kenkiä, joita käyttelin, niin yllätys, yllätys. Ihan niinku tuntuu jaloissa.